No niin, Honda-miehet, mistä tietää, että teidän auto on saanut kenkää tarpeeksi? No, esimerkiksi siitä, että VTEC solenoidi ilmoittaa vikakoodi, että se on jumissa tai ei toimi. Ja siitä tulee sitten mittaristoon. Jostakin syystä se sytyttää luistonneston valon VSA:n ja myöskin tuo moottorin vikavalon. Mutta hätä ei ole suuri, sillä tämä solenoidi maksaa IP:s, tämä oli 33 €. Että varmasti kolminkertainen hinta, jos menee jostakin merkkiliikkeestä hakemaan. Mutta 33 € tämä solenoidi, ja tähän saa vissiin erikseen tätä anturia, mutta siitä sanottiin, että jos haluat, että se oikeasti toimii, niin vaiha koko homma. Niin. Ja totta kai, jos tämän hintainen osa, niin ei tässä ruveta minkään anturin kanssa leikkimään. Ja todennäköisestihän se on mekaanisesti kulunut tämä solenoidi täällä, että se on jumissa sitten. Mutta jos tämmöistä vikaa ilmenee, niin kannattaa tarkistaa, että onko tarpeeksi öljyä. Siitäkin on mainittu, että se saattaa aiheuttaa sitä häikkää tänne. Ja sitten tietysti johtoliitokset kannattaa aina tarkistaa. Ja taisi olla joku muukin, mikä kannatti tarkastaa. En nyt muista, mikä siinä oli. Varmaan koko auto kannattaa käydä läpi ja purkaa ihan atomeiksi ja tarkistaa. Mutta joka tapauksessa keväällä mä vaihoin tämän tiivisteen tonne, koska se vuoti. Ja se tuli sillä kuntoon, se vuoto. Ja sitten tuolla takana, mä laitan tähän kuvan, niin siellä takana on sitten kans semmonen venttiilikansi. Siinä on joku solenoidi ja sit se on siinä kannes kiinni neljällä, vaikka 6 pultilla, 4 varmaan, niin siinä on tiivisten välissä ja se vuotaa sieltä sitten tonne kampi akselin päähän tai mikä se nyt on se. Ja sit se heittää sen tonne vetoakselille ja sekin heittää sitä sitten ympäriinsä tonne. Sieltä sitten on geyssiri tuolla takana. Mutta jos sitten levisi tämä. Ja sillä on nyt kyllä ajettu muutama kuukausi, vaikka siellä vikavalo palaa. Ja välillä ne kyllä häviää sieltä. Että välillä se vika ei ole niinku päällä. Mutta nyt on sitten kumminkin aika tää vaihtaa. Koska senhän se tekee, että VTEC ei mene päälle. Eli 5 tonnissa tulee sitten rajoittaja vastaan, justiin kun ohitat sitä pitkää rekkaa, niin lyökin rajoittajalle, niin saattaa tulla kiire. Katsotaan, missä tämä löytyy. Every car guy has a video on their phone like this. Eli ollaan taas ahtaan ja nolon välissä. Tää ei ole mikään maailman vaikein paikka, mutta ärsyttävä tämä on. Että tossa on toi lohkolämmittimen elementti ja sit tuolla päällä tuo missä on tuo pelti, niin se on siinä kiinni tossa lohkossa. Näkyy kyllä yläkautta hyvinkin ja sieltä saa sen kaapelin irti helposti, mutta alakautta se on otettava ne 3 pulttia. Ne saa täältä päin helpommin. Aletaan sitä nyt sitten repiä. Ja sitten semmonen juttu, jos asennatte lisämittareita, teette sen tällaisella adapterilla, mihin tulee toi painetunnistin ja lämpötilaanturi, niin ainakin tässä tapauksessa oli niin, että tämä, millä tämä kiristetään, tämä välipala tähän kiinni, niin se on liian pitkä. Sitä täytyy joku 3-4 milliä lyhentää tuota.
mutikkaa, että se siinä sitten pysyy. Niin muuten se alkaa sitten vuotaan tuolla välistä. Ja varsinkin näissä ne alkuperäiset tiivisteet tässä adapterisarjassa on niin onnettomat, että ne menee vuodessa korpukseen. Se alkaa vuotaa. Että kannattaa vaihtaa sinne laatutiivisteet varmuuden vuoksi väliin, kun se laittaa kiinni. Pieni vinkki siinä, jos tällaiseen ryhtyy. Itseasiassa huijasin tai lähinnä paremminkin muistin väärin, että teen alakautta tämän avauksen. Kyllä se kun täällä polvillaan on koneen päällä, niin tätä kauttakin pystyy vaihtamaan vaikka kokonaan. Tätä mä justiin tarkoitin, että tää ei ole niinku ihan mahdottoman hankala paikka, mutta sit se on vähän kinkkinen, että tuolta alakautta ei saa voimaa tuohon vääntämiseen, että täältä ylhäältä nyt sitten saa enemmän vipuvartta, että se lähtee aukeamaan. Sittenhän siinä ei ole ongelmaa kummastakaan suunnasta, niin sen kyllä siihen saa. Siinä ne nyt on sitten vanha ja uusi. Siinä ei näy mitään moskia tuolla sihdissä ja päälle päin, niin tässä nyt mitään ihmeellistä. En ole nyt kokeillut virralla, että liikkuuko se, mutta se nyt on selvä, että se on sökö, niin laitetaan uutta tilalle. Jännä, kun tämä suojapeltikin on tässä valmiina, että sitä ei tarvitse tästä siirtää. No, aina parempi näin. Ja kohtalaisen hankala saada noin kohdalleen, kun ei sinne oikein näe. Ja kyllä te tiedätte. Arvaatte varmaan. Kannattaa putsata noin pinnat tietysti ja katsoa, ettei sinne me ainakaan kovin paljon mitään muuta töhönä. Yleisimmät, mitkä vuotaa tässä Hondan koneessa, 2,4. Tää on 0,3, niin nämä tullaan vielä korjaamaan. Näissä vuotaa venttiilikopan kansi, eli sen tiiviste. Tuohon saa tiivisteen. Tuossa on sellainen pieni luukku. Ja sitten tuolla on tuo V-tekin semmoinen sylinteri, joka kytkee sen V-tekin päälle. Sinnekin saa O-renkaan vaihdettua. Se vuotaa joissakin tosta tonne.
näköjään täällä vaihteiston päässä muovikoteloalla on tämmönen. Kerää mukavasti hiekkaa tänne. Siinä on sitten sähköliite. On kyllä kivan näköinen. Uusia huomioita. Tuon mä oon joskus vaihtanut. Se maksaa kuin parikymppiä toi anturi. Se haistelee tota perän korkeutta, niin se säätää sitten ajovaloja sen mukaan. Ja nyt näköjään tämmönen luu mennyt tästä poikki. Se on toi pallonivel on hirttänyt kiinni, niin se on napsahtanut sitten poikki. Saa nähdä mistä tommosia löytää. Ei montaa euroa varmaan maksu. Täällä edessä on samanlainen. Oikein mukavassa paikkaa, kaikki kura lentää siihen. Tuossa on sitten sen liiti. Siinäkin on samanlainen tommonen koiranluu. Se näköjään liikkuu. Varmaan kannattaa sinne vähän suihkasta rasvaa, niin sekä se ei mene sitten jumi. En tiedä, kyllä tämäkin varmaan valoja säätää, mutta ja sitten miksi se on edessä ja takana. Näin mä olettaisin. Pitää ottaa selvää. Joo, ei ihan useita kymppejä maksettu tästä pienestä pulikasta. Katsoin, että IKH:n sivulta löytyi tämmöisiä kulmaniveliä. M6-kokoisia ja olisia isompiakin ja taisi olla pienempiäkin. Niissä on tämä kumisuojakin vielä, niin se on vielä parempi. Näin maksoi sen 15 euroa nämä nivelet. Ja itsellä sattuu olla rosterinen tuollainen pinnapultti ja sitten vähän muttereita. Niin niistähän me se tehdään. Se ei kummonen ole. Näin säästettiin taas paljon rahaa. Pituus oli aika lailla silleen, että nämä väänsi pohjaan, niin sit se on saman pituinen tuon alkuperäisen kanssa. Tämmätään se sitten tuolla autoalla vielä paikalla. Täältä yksi mysteeri lisää. Jossakin jaksossa on tuon sanonut tuosta anturista, että se on vaihdettu, että se päästi läpi öljyt. Se vuoti sieltä ihan selvästi, mutta sitten on jatkunut se tihuutus tähän. Ja tohonkin muuten vaihdettiin tiivisteet tuohon solenoidin alle. Ja kuitenkin silti on tullut laatikkoöljyä tähän kuoppaan kerääntynyt. Ja sitten kun sitä on tullut tolta, se on ollut niin kuin märkä tolta, nyt sitä on putsattu jo valmiiksi, mutta mä ei niin kuin tajua mistä se tulee. Sattumalta löysin semmoisen videon, jossa joku oli laittanut kameran tähän lähistölle ja lähtenyt ajelemaan. No siitä sitten näkyy, että tuosta lohkojen välisestä tiivisteestä. Sieltä alkoi semmoinen hieno sumu tulemaan pikkuhiljaa ja sitten se kertyi tuohon. Siinä videolla se tuli aika äkkiä ja tämä on ollut tosi olematon vuoto, mutta sieltä se tulee. Siellä on niin ohut toi tiiviste ja se vaan päästää sitten läpitten. Niin tilkitään nyt sekin sitten, kun tietää mistä se tulee. Toki me ei ruveta laatikkoa sitten irrottaa, mutta muutkin oli tehnyt niin, että laittaa siihen tämmöstä kemiallista metalliepoksia tohon päälle. Sivellään vaan tohon päälle ja se sen verran auttaa siinä sitten, että lakkaa sekin tihuuttamasta. Näin upea taideteos sinne tuli sitten. Valettu kone ja laatikko yhteen. Ei kinä irti. Harvemmin tulee lisättyä maitoa koneeseen. Liquid Molen Ceratecin keraaminen pinnote, joka on
kohtuuhintainen ja voidaan lisätä ihan koska vaan, jos vaan se koneeseen mahtuu. Tietysti paras tulos saadaan, kun lisätään se näin öljynvaihdon yhteydessä. Every car guy has a video on their phone like this. We'll be right back.